Liikeidean tarkoituksena on kertoa käytännössä, miten yrityksen toiminta-ajatus toteutetaan. Kuten toiminta-ajatus, on jokaisella yrittäjällä liikeidea, ainakin omassa päässä. Liikeidea on toiminta-ajatuksen tavoin kirjoitettava paperille. Liikeidean paikkansa pitävyys tarkastetaan vuosittain, kun suunnitellaan seuraavan vuoden budjettia ja toimintasuunnitelmaa. Liikeideassa on yleensä 3 osaa. Mitä, kenelle ja miten. Mitä tarkoittaa niitä tuotteita tai palveluja, joita yritys myy asiakkailleen. Kenelle tarkoittaa yrityksen mahdollisia asiakkaita ja markkinoita. Tässä kohdassa on hyvä kertoa, miten laajalla markkina-alueella yrityksesi tulee toimimaan, esimerkiksi paikallisesti vai maanlaajuisesti. Miten tarkoittaa sitä, miten yritys tuottaa tuotteensa tai palvelunsa ja antaa ne asiakkaidensa saataville. Oletko alihankkija vai teetkö myyntityösi itse, vai jopa maahantuoja tai valmistaja? Kilpailijakentän selvitys kuuluu myös liikeideasi. Mainitse vähintään 3 kilpailijaa tai palvelua. Miten tuotteesi eroavat kilpailijoiden tuotteista? Onko sinulla ylivoimatekijöitä suhteessa kilpailijoihin? Toimintatapa kertoo yrityksesi tavasta toimia. Vaikka tuotteet ja palvelut voivat olla hyvinkin samanlaisia kilpailijoilla ja sinulla, toimintatapasi erottaa teidät. Esimerkiksi saatat hankkia tuotteesi alihankintana ja kilpailijasi tekee tuotteensa itse. Ylivoimatekijät voivat olla esimerkiksi palvelusi nopeus, hinta tai laatu. Kaikkia sitä, mikä tarjoaa hyötyä asiakkaallesi. Yritä keksiä tuotteestasi mahdollisimman paljon hyötyä asiakkaille.